apina. Se on vaikka väärässä pöytä. Ei tämän parempaa ruokaa ei voi olla. Näin se on. Ei ole. Joo. Miten se on jotakin muuta jo. Olettaja. Ensi viikolla ostaa itselle CD-soittimen. Olette mitään. Velu. Ensi viikolla menee kuule Voi saatana tuossa. Kuuliko se Velu? Ensi viikolla mennään radiokauppaan ostaa CD-soitin itselle. Ootan. Missä tulee Helmut Lottia. Helmut Lot. On se hyvä. Mikä Helmut Lotista nyt? Mä oon pystynyt tuomaan niin. Näitä pihviä just. Ha. Voi, mutta Siikö haluat tuuta näitä? Joo, justiin. Mä Siltulle soitin äsken, että tuokaa 50 kiloa mulle näitä. Miepaan pakkasin, että menee kaupaksi. Menee. Se on todistettavasti sanottu. On. Tiedätkö kuule, vaikka hienot perunamuiset kuule teet kaikki tähän kuule, vaikka kuninkaalle tarjotaan ruokaa, niin kälepaa. Nämä ruokailua voi tarjota vaikka Rooman kesällä. Toisaalta saapyhdy.